Dagestan, den bästa i stan. Jalkapallo mä aloitin 4-5-vuotiaan Leppävaara urheilupuiston hiekkakentällä ja oltiin isoisän kanssa potki aika paljon siellä palloa ja se oli maalissa ja se potkasi mua sit naamaa sillä pallolla ja siitä sitten aloin itkeä ja sitten aloitin maalivahtoon oikeastaan sitten siinä kokonaan. Paras budjettimuisto on varmaan ainakin tähän asti jo armeijassa voitettiin itin kanssa Suomesta. Taitava. Väli vähän röyhkeä ja vähän hölmökin välillä. Varmaan Grani on ollut aina semmonen ärsyttänyt vastustaja. No jos mä loin tälle 2, niin on Mira ja Grani. Ihan ylivoimaisia tässä touhussa. No ei, Tirkko, nehän se on. Leppävaara pallo se on, kasvattaa se on. Totta kai joukkojen yhteinen tavoite ja yhteinen tavoite ja mahdollisimman, siis voittaa, näitä ei voittaa joka peli. Nää levällä oikeastaan mennään.